No niin, nyt kun tässä juteltiin tästä tulevasta Star Trek-elokuvasta, niin on tulossa myös sitten vanhaa Star Trekkiä uusiksi. Joo, joo, toi George Lucashan on mun idolini. No ei vaan. Aivan, eli nyt sitten on tulossa tällaista... Serrypaja ampuu ensin. Ei se ammu, sillä on radiopuhe. No niin, no joo, kyllä se on maailman tyhmintä, mitä ihminen voi tehdä vapaa-ajallaan, on avata 15 vuotta vanhoja kohtauksia ja parannella niitä. Ja nyt mulla on sentään 100 kertaa enemmän laskentatehoa ylikin. Ja silloin joskus 10 vuotta sitten mä toivon, että olisipa mulla 100 kertaa enemmän laskentatehoa. Nyt mulla on se, niitä toiveet toteutuu. Ja sulla on tietysti kaikki ilat ihan täysin vapaat ja joutaa, että pystyt istumaan sitten näiden 10-15 vuotta vanhojen assettien ääressä kyllä. Niitä viilaamaan, että ei olisi mitään muuta tekemistä. Ei. Onneksi on satanut koko kesä. Kyllä. Se on, kun ei ole lapsia, niin kun elämä on helppoa. Se on näin, että joo, mökillekin vein itse asiassa tietokoneen ja siellä leikkailin leffaa vähän uudestaan. Sitä on myöskin... Tietyllä tavalla ehkä se on myöskin motivoinut tuossa, että se on myöskin hyvää harjoittelua, niin kuin ihan leikkausharjoittelua, kun mä kuitenkin silloin, kun Star Trek editoitiin, niin se oli kuitenkin sellaista, siihen oli tosi rakastunut, että oltiin just kuvattu jotain kohtauksia, ja sitten, no näitä nyt ei ainakaan voi leikata, kun nämä on uusinta uutta. Mutta nyt kun sitä katselee, niin siellä on tosi paljon asioita, joita on, miksi tätä nyt näytetään näin pitkään, ja tässä menee vähän tämä vitsi silleen puoliksi ohi, koska se ei ole tarpeeksi lähellä nämä vuorosanat. Ja siis semmoista niin kuin tietyllä tavalla mä uskon, että se leffa toimii nyt paljon paremmin. Että sieltä on sitä otettu semmoista niin kuin ylimääräistä höttöä myöskin pois. Mutta siinä on myöskin lisätty. Mä oon myöskin lisännyt sinne ihan pieniä kohtauksiakin lisää. Että se on semmoinen niin kuin... Uskoisin, että kokonaisuutena se toimii huomattavasti paremmin. Että alkuperäinen edelleen säilyy netissä, että sitä ei mihinkään oteta pois. Ja mä... Totta kai tämä uusi versio tulee myöskin ihan torrenttina ja YouTubeen ja mahdollisimman hyvällä laadulla, kun on ikinä mahdollista. Ja, silleen niin kuin. Ja varmaan ehkä yksi tärkeä kysymys, että mihinkä versio tämä remasteroitu perustuu, niin tietenkin ihan alkuperäiset, siellä alkuperäiset alukset ja näin poispäin. Että se on Imperial Edition ei koskaan tapahtunut. Jeps, jeps. No, mites tämä... Yleensäkin vanhan materiaalin leikkaaminen ja efektit, että kun sä kaipasit lisää tehoja ja vanhat projektifileet ilmeisesti on pystynyt siirtämään nykykoneisiin, nykyleikkaussoftiin, efektisoftiin. Joo, siis mähän periaatteessa mä teen tätä täsmälleen samalla ohjelmilla, mutta vaan uudemmilla versioilla, että After Effectsia mä käytin silloin aikoinaan ja nyt. Kun avaa parin version kautta, niin sitten sen saa uusimpaa. Että jos sä yrität avata tällä uusimmalla After Effectsillä sitä 10 vuotta vanhaa tiedostoa, niin se ei avaudu. Pitää eka ottaa CS5 ja sitten 6.5, niin kierrättää parin ohjelman kautta. Ihan loogista. Se on ihan loogista. kyllä se niin kuin, ne avautuu ja totta kai niin kuin, paljon nyt on ihan erilainen myöskin näkemys siihen, että niin kuin leikkauksellisesti ja myöskin ihan visuaalisesti, että mikä tekee kuvasta hyvän näköisen. Mitä sä oot oppinut niin, jotain tänä aikana? Kyllä, sitä on jotain varmaan oppinut sitten. Et sitä nyt yrittää pistää. Että kyllä sitä aina välillä sitä pohtii, että onko se nyt maailman tyhmintä. Ja onhan se maailman tyhmintä. Mutta katso opin nyt, että ehkä mä sen loppuun saan. Tähän mennessähän melkein kaikki noin 3D-skenet, eli kaikki nämä avaruusalukset, ne on niinku uudelleen rendattu. Ja et se on, rendausajat on ollut kyllä todella päätä huimaavia. Siis ihan oikeasti, että ennen joku kohtaus, mitä laskettiin silloin, niin ehkä kesti tunnin. Nyt mä oon saanut modernilla koneella siihen 10 tuntia käytettyä. Eli siis se on niinku yli 100 kertaa sitä rendausta. Ihan loogista tulosta. Onko sitten 100 kertaa parempi? No se on 1,2% ehkä parempi. No ei vaan, kyllä se... Ratkaisevat. No, toivon mukaan siellä niinku pyörii nyt tälläkin hetkellä, kun tätä ihmiset katselevat, niin siellä on pieni maistiainen tästä Star Trekin remasteroinnista. Et kyllä se, totta kai leffahan on kuvattu DVlle, eli ei kaikki näytä ihan niin hyvältä, mutta pääosin kuitenkin että se näyttää paljon kirkkaammalta. Onhan nyt paremmat upscale-algoritmit ja kaikki. Et se on niin kuin 720p on sitten tämä julkaisuformaatti. Se on silleen, niin kuin, että ei ihan turhaa sitä yrittää niin kuin venyttää full HD, mutta 720p. Joo. Mitä sä oot lisännyt sinne väliin sitten?
efektipuolta, avaruustaistelu. No en mä niitä, että niitä mä oon vähän paikkaillut silleen, vaan lähinnä, että vitsi, että jos viedään kamera vähän tähän ja valo tohon, niin tää sama homma toimii pari. Siellä joku pistää viestiä. Niin, esimerkiksi pieniä kosmeettisia muutoksia on tehnyt. On mä joitain kuvia niin kuin ihan totaalistikin rivaanpanut, mutta on aika harvassa. Että kyllä mä pääosin oon yrittänyt pitää sen alkuperäisen ja niin kuin ihan sellaisenaan, mutta vaan vaihtanut sinne paremman valaistukseen ja vähän paremmat. Niin kuin se laadun, millä sitä rendataan, niin se on. Että se ei vilku eikä pauku eikä kohise se kuva. Mm-hmm. Mutta sitten mä oon ihan myöskin niitä komentosiltakohtauksia, niitä niin kuin myöskin vähän fiksailu ja laittanut sinne kaiken näköistä niin pientä parempia savuja ja semmoista niin kuin. Kyllä ne aina sitten silloin ne hymyilyttää, kun on saanut jotain hienoa aikaiseksi. Mutta kyllähän se on aika armotonta semmoista niin kuin mekaanista, kun niitä kuvia on ihan älyttömästi. Niin siinä mä kellotan, katsoin, että mulla on 15 minuuttia aikaa käyttää per kuva ja mun täytyy koko ajan eteenpäin. Sitten kun lipson, että on kello jo 3 yöllä. Paljonko sit leffan alkuperäismateriaalia on tunneissa tai kigoissa tai jollain? Sitä niin kuin, no siis kigoissahan sitä on naurettava vähän, kun se on kuvattu DVD:llä. Sehän niin. Huvittaakin, että koko leffan niin kuin yksi, niin kuin koko alkuperäinen leffa ja remasteroitu, kaikki mahtuu 2-teräiselle levylle. Kaikki materiaalit, kaikki rendaukset, se on ihan huvittavaa. Silloin se oli niin kuin se, mitä se datamäärä silloin oli 10 vuotta sitten, niin se oli ihan päätä huimaa, mitä se oli, 50 levyä DVD:tä poltin, kun mä sitä otin talteen sitä materiaalia. Mut nyt se on ihan eri skaala toi datamäärä. Silleen se on, kaikki pyörii aika sulavasti, se on niin mukavaa, että silloin kun olisi ollut nämä tehot käytössä. Ei olisi mennyt 7 vuotta. Niin olisi ollut 100 kertaa sitten rentaosa. Tarinanopetus on se. Niin. Mutta kun nyt se teho on, niin nyt sitä voi käyttää törsätä. Laitetaan kaikkia pientä ja kaunista sinne. Joo. Mutta myöskin tosiaan alkuperäinen versio, sitä ajattelin laittaa kyllä myöskin mahdollisimman hyvälaatuisena nettiin ja näin poispäin. Sitten jokainen voi sitten katsoa, kumman versio haluaa. Ja niin totta kai sitten myöskin ääniä kohennetaan. Et se on aina ollut sellainen haasteellinen juttu tämmöisessä niin kuin indie-leffoissa. Et jos et vaikka on omaa tietotaitoa ja kokemusta niin kuin videon käsittelyyn ja niin kuin kuvan käsittelyyn, mutta sitten se äänipuoli, sekin oli semmoinen asia, minkä me pultattiin Star Trekkiin tosi loppumetreillä, että Timo rupesi opiskelemaan, miten tehdään folioita, lukee vähän kirjaa ja sitten käy yöllä juoksentelemassa siellä kerrostalon edustalla juoksuääniä ottamassa. Ja siis tietyllä tavalla se, mikä purkkaviritys se oli, niin se vähän jäi niin kuin puolitiehen sitten se äänityö. Niin nyt sitten ollaan tuossa ihan ammattistudiolla sitten miksaamassa ja et silleen niin kuin ulkoistan sen asian, että tässä on parempi jonkun ammattilaisen tehdä, että oikeasti niistä puheista saa selvää. Yleensä se on Suomi-leffan perusongelma, että tämä musiikki soi liian kovaa ja toista mummisemmasta dialogista ei saa mitään selvää. Mutta hei, suomalaiset on oppinut lukemaan tekstejä. Mistä tämä ajatus lähti, että nyt remasteroidaan klassikko? No se pari vuotta sitten, kun katsottiin. Teki sen puutteet. Niin, varmaan. Oma havainnon mukaan. Joo, siis se oli varmaan, että olisi kiva tehdä uutta brekkiä, mutta sitten kun ei oikein pystynyt sitä viemään eteenpäin vieläpä uutta, niin sitten no hittolainen. Tietyllä tavalla tämä on ollut varmaan sitä henkistä preppaustakin myöskin niin kuin uutta kohti, että nyt tämän niin kuin tietyllä tavalla nostalgiaa siellä kato, ryvetään vähän nostalgiassa ja sitten sieltä kato saa energiaa sitten myöskin uuden tekemiseen, että se on hassua sellaista niin kuin. Ja vielä sopivasti tämä 10-vuotisjuhla niin, tässä tulossa. Se on näin. Ja on meillä, siis mulla on haaveena, että tässä niin kuin vielä saataisiin teatteri näytös järjestettyä ainakin Tampereella ja Helsingissä, että ihmiset pääsisivät näkemään sitä sen kerrankin järkevältä ruudulta ja kaikki virheet näkyy siellä sitten. Se olisi kyllä aika eeppistä. Kyllä, että siihen pyritään, että se olisi sitten finaaliversio leffasta. Tai sitten 10 vuoden päästä uudestaan. Jossain vaiheessa voidaan tehdä digitaaliset näyttelijätkin. Aivan.
Korpanat sinne vaan hoitamaan hahmoja, hahmoliikkeet. Kyllä. Kyllä se on mielenkiintoista, kuinka tuo tekniikka kehittyy ja näin poispäin. Mutta periaatteessa samat jutut se edelleen siinä, ja kyllähän sitä edelleen kärsivällisyyttä tarvitaan ja pitkäjänteisyyttä. Että ei se, niin tietyllä tavalla vaikka sanotaan, että tekniikka on mahdollistanut sitä sun tätä, mutta kyllä se loppupeleissä on kuitenkin se, että sulla on se tahto tehdä jotain ja oikeasti uhrata siihen aika paljon aikaa. Ei sitä, aina se menee se vakio tietokoneaika, oli sulla kuinka tehokkaat kone tahansa, että ei mikään ole ikinä reaaliaikaista. Ei todellakaan, ainakaan video- ja leffahommissa. Ei. Joo. No sitä odotellessa, mikä sulla on aikataulu? No pakko se olisi tänä vuonna olla, kun tänään on se 10-vuotis ihan alkuperäinen tavoite, että se olisi ollut niin kuin tänään, eli siis 20.8. Mutta mä totesin jo puoli vuotta sitten tuossa, että ei mitään mahkuja siihen, että en mä nyt koko kesälomaa tähän käytellä. Että se nyt on. Tietyllä tavalla tämä on ollut sellainen projekti, että se pitää myöskin pitää mukavana. Että se on niin kuin mukavaa kytöstelyä. Että kyllä se tänä vuonna varmaan tulee, tai säkellä pikkasen aiemmin. Ja sä, niin kuin sinä ja te pidätte itsenne mukavalla tavalla työn touhussa, tai sitä pitäisi tehdä päivätöitä ja pitäisi tehdä remasteria ja sitten pitäisi tehdä seuraavan rekin lyhyt versiota ja valmistella pitkälle. Että... Kyllä. Kyllä sitä... Päivässä on paljon tunteja, kun ei käytä Facebookia. Ne. Se on hämmästyttävää. Kyllä, se on näin, että... Kyllä sitä vaan pitää, niin kuin, toisaalta mielenkiintoiset asiat, niin kyllä sitä priorisoi sitten aikaa niiden eteen. Että se on näin mun mielestä. Selvä, tuliko tässä nyt tähän mennessä kaikki tarpeellinen, vai tuleeko jotain mieleen? Kyllä, että siellä sitten seuratkaa Facebookissa ja meidän kotisivuilla, niin siellä kyllä tiedotetaan kaikesta mahdollisesta sitten facebook.com ja Starbreak. .com. Niin, no se Starbreak.com. Niin, siihen mä oon kotisivuja väänsin. Vitsi, mä en ikinä tehnyt kotisivuja. Vitsi, mä inhoon kotisivujen tekoa. Ei itse asiassa tee. Mä sellainen ihan alkuperäis Starbreakin sivut, mutta joku peliportin, missä ne oli silloin joskus vuonna 1 ja 0, mutta Dreamweaverillä, kun mä niitä tein vaan millään. Mutta nyt toi WordPress ja kaikki se asentaminen. Vitsi, se oli tuskaa. Vitsi, mä en tykkää yhtään sitten. Mutta uutta tietoa on hankala sisäistää tuossa ajassa. Niin. Se on. Mutta sen takia vanhoja. Niin. Näin se on. Mutta ei siinä, sieltä vaan seurakkaa ja katsokaa mitä tulee ja jos tulee. Mutta siis se, että vaikka onkin vanha mies, niin ei kuitenkaan, vaikka se nyt velloakin näissä vanhoissa jutuissa edelleen, niin kyllä se nyt kuitenkin on sitä uuttakin tulossa. On. Niin se on ihan täysin toivoton vielä. Hidastunut se oppiminen on, mutta kyllä se mielestä pikkuhiljaa. Selvä, mutta sitten In the Birkiningin tulevaa remaster-teatterinäytöstä odotellessa. Kyllä. Kepulis, kiitoksia. Yes. Myös tästäkin. Niin. Selvä. Moro. Moro. Sheripai, Babel 13. Täällä keisari Pirk, Peliton ylijohtaja. Ei ihan moikkaa, vaan tultiin. Satuttiin tuossa lähellä pyöriskelee tällä laivastolla. Niin... Piru vie! Maa tarvitsee minua taas tänään. Avataan tuli valopalolla Maksimi kantamalta. Käske laivastoa valkkaa maalit ja odottaa mun merkkiä. Ja olen varma, että jokainen mies, jokainen nainen ja jokainen lapsi tällä asemalla tuntee samoin.
te tulette valtaamaan maan ainoastaan meidän kuolleiden ruumiidemme yli. Tietäkää, että saatte maksaa kalliin hinnan jokaisesta desilitrasta meidän avaruuttamme. Me hyökkäämme kimppune vaikka kivin ja kepein. Ja jos kepit katkeavat, me käymme kimppune paljain käsin. Raja pimeyttä vastaan vedetään pään. Ja vaikka se veisi 1000 vuotta. Syö valpalloja. Tulta. Me seisomme majakkana yössä. Toisesta ulottuvuudesta tulleiden hippien edes. Mitä hittoa? Sulkekaa läjäysovet! Aktivoikaa puolustusverkko! Hyvä. Backamon ilmoittaa. Amiga-luokan hävittäjät ovat saavuttaneet optimaalisen tulitusetäisyyden. Käsken niiden keskittyä raskaimpiin aluksiin. Ensimmäisen laukauksen täytyy näyttää, että olemme tosissamme. Tulta! Kaikille kansille! Mitä helvet? Missä kimmutin laatat on? Kiehtovaa. Ikään kuin luonnonlait eivät pätisi tässä ulottuvuudessa. Laattamme eivät edes rekisteröineet läpäisevää energiaa. Star Trek 6. Loppu on lähellä. Tulossa syksyllä 2000. Tai säkällä pikkasen aiemminkin.